Katsotaan yhdessä hiukan, miltä opiskelu yrittäjäopiston verkko-oppimisen ympäristössä näyttää ja mitä kaikkea toimintoja sieltä löytyy. Tutustutaan tässä kirjanpidon perusteiden kurssiin näin esimerkkinä. Yrittäjäopistolla kurssitilojen visuaalinen ilme saattaa olla hiukan erilainen riippuen vähän kurssista. Tässä kirjanpidon perusteissa edetään niin sanotusti ylhäältä alas. Kurssilta löytyy aina keskeiset tavoitteet ja sisällöt kuvattuna sekä kouluttajayhteystiedot. Kouluttajalle voi koska tahansa lähettää viestin myös tuolta kurssitilasta tämän puhekuplavalikon kautta. Yleensä kurssilla on myös selkeät aloitusohjeet ja me saadaankin tosi hyvää palautetta siitä, että kurssilla eteneminen on selkeää ja sisällöt on esitetty ymmärrettävästi ja etenee loogisesti. Kurssi sisältää monenlaista aktiviteettia. Sieltä löytyy tekstimuotoista asiaa, videoita sekä tehtäviä eri muodoissa. Juuri näiden videoiden ansiosta sä voit opiskella missä tahansa ja milloin tahansa. Kurssit ei sisällä minkäänlaisia aikaan sidottuja verkkoluentoja, vaan sä voit opiskella vaikka laiturin nokassa kesällä. Olennaista on, että sulla on hyvä verkkoyhteys ja kone käytössä. Videoklipit näillä kursseilla vaihtelee muutamasta minuutista ehkä semmoiseen reilun 10 minuutin pidempään pätkään, riippuen tosi paljon siitä, mitä kurssia opiskelet. Kurssin tehtävistä, joita suoritat, saat täältä kurssitilasta suoraan automaattisesti palautteen. Osan tehtävistä saattaa olla ratkaisut annettu valmiiksi ja osa tehtävistä on sellaisia, että kun niitä tekee, niin tehtävät palautettuaan ohjelma antaa välittömästi palautteen, kuinka se meni. Opiskelujen etenemistä voi opiskelija seurata myös itse. Kursseille on rakennettu edistymisen seuranta, tällainen palkki, joka kuvaa, missä olet menossa. Kun teet esimerkiksi vapaasti tarjolla olevia harjoituksia, voit itse merkitä ne tehdyksi tänne kurssitilaan ja tämä edistymisen seuranta ilmoittaa sitten, missä olet menossa, mikäli jatkat opiskelua esimerkiksi seuraavana päivänä. Yleensä kurssit päättyvät jonkinlaiseen lopputehtävään. Se voi olla verkkotentti täällä kurssitilassa tai sitten se saattaa olla kouluttajalle palautettava oppimistehtävä, jolle on palautuskansio täällä kurssitilassa. Kurssin kouluttaja tarkistaa palauttamasi tehtävän ja antaa sinulle siitä sitten palautteen, joka tulee tänne verkko-oppimisen ympäristön palautuskansioon sekä sun omaan sähköpostiin. Kurssiin on tarjolla myös ohjausta. Ohjaus voidaan sopia suoraan tänne verkko-oppimisen ympäristöön, tänne kurssitilaan tai toteuttaa vaikka Teams-yhteydellä, jossa sitten kouluttajan kanssa yhdessä katsotaan kurssilla olevia haastavampia asioita, mikäli sille on tarvetta. Mutta koskaan kurssilla ei jää yksin, vaan apua on tarjolla aina, jos sitä tarvitsee.